No niin, ollaan Hämeenlinnassa kauppakeskus Tavastilan pihassa. Muutamalla sanalla kerron uusista LED-ratkaisuista, jotka tänne ollaan hankittu. Eli Hämeenlinnassa tapahtuu aika paljon tällä hetkellä liikemaailmassa. Viereen ollaan rakentamassa isoa kauppakeskusta, moottoritien katetta, ja Tavastila halusi löytää jotain uutta, erilaista, millä pystyy omia yrityksiään mainostamaan. Toki tavoitteena on myös se, että saadaan LED-screeneille myös sitten kaupungin yleismainontaa ja montaa muutakin asiaa. Eli tällä alueella pyörii erittäin paljon ihmisiä ja näkyvyys on taattu. Se mikä LED-screeneissä on erittäin hyvää noin mainonnallisesti on se, että ihminen kääntää niin kuin luontaisesti katseensa sinne, missä on valoa, liikettä. Toisekseen tärkeimpiä asioita on sitten myös se, että se on ajankohtaista aina. Eli kun vaan mainostajat ymmärtää sen, että jopa päivittäin voidaan tilanteen mukaan mainostaa eri asioita. Sadepäivänä voidaan mainostaa sadepäivän tuotteita ja pakkaspäivänä pakkaspäivän tuotteita. Ja tosissaan tämä on toteutettu kahdella 15 neliön screenillä. Toinen on tässä eteläpäässä, mikä näkyy tähän oikeastaan varmaan Hämeenlinnan tulevaan vilkkaimpaan risteykseen. Ja sitten toinen on tuolla Koilliskulmassa sitten enemmän tuonne uudelle kävelykadulle päin. Ja screenit on pari päivää vasta ollut asennettuna, mutta nyt jo tullut erittäin hyvää palautetta sekä yrittäjiltä että yleisöltä, mitä tässä on kerinyt juttelemaan. Eli uskotaan, että kun opitaan tämän käyttö ja opitaan mainostamaan tässä ja ihmiset oppii näkemään nämä ja löytämään paikalle, niin tästä tulee tosi kova juttu.